Terveisiä dialogista universumin kanssa. Se on ollut teemana Saksassa pidetyissä UFO-konferensseissa, joita parina viime vuonna on useissa kaupungeissa pidetty. Yhä enenevissä määrin lentävät lautaset ja avaruuden ulkopuoliset ilmiöt alkavat kiinnostaa ihmisiä, jotka eri maista kokoontuvat näihin tilaisuuksiin. Esimerkiksi Frankfurtissa oli 1800 henkilöä 25 maasta, mukaan lukien sotilashenkilöitä, everstin arvoisia sekä Neuvostoliitosta että USAsta. Eri alojen tutkijat, amatöörit, harrastelijat tulevat keskustelemaan ilmiöistä, joita on meiltä pidetty salassa kymmeniä vuosia. Näissä konferensseissa tulee esille eri maiden suhtautuminen UFO-ilmiöihin. Esimerkiksi Neuvostoliitossa ja USAssa on pitkään ne pidetty salassa. Tänä päivänä TASS antaa julkisuuteen tietoja UFOista, jotka ovat lentäneet Moskovan yläpuolella, aiheuttaneet ikkunoiden rikkoutumisia ja aiheuttaneet monenlaisia ilmiöitä, joita voidaan fysikaalisesti mitata. USAssa on runsaasti tietoa asioista astronauttien kuukävelymatkojen jälkeen. Mistään näistä ei ole annettu julkisuuteen kaikkia tietoja, vaan ne on lyöty sotasalaisuuksiksi. Sen sijaan Espanjan hallitus vuonna 1983 parlamentti keskusteli UFO-asioista ja huhtikuussa 1989 Espanjan televisiossa julkisesti ilmoitettiin, että Espanjassa on ollut UFO-laskeutumia ja espanjalaiset ovat olleet tekemisissä myöskin humanoidien kanssa. Ranskan suhtautuminen on ollut hyvin positiivista. Jo vuonna 1974 Ranskan puolustusministeri Robert Galli ilmoitti radiossa, että UFOt ovat todellisuutta ja ne eivät aiheuta minkäänlaista uhkaa maalle tai sen turvallisuudelle, ja niitä tulee tutkia tieteellisesti. Englannissa ylähuone on keskustellut UFOista muun muassa vuonna 1979 ja 1983, ja jo vuonna 1954 Lordi Downing, joka oli ilmapuolustuksen päällikkönä toisessa maailmansodassa, ilmoitti julkisuudessa, että UFOt ovat todellisuutta ja ne eivät tule maaplaneetalta eivätkä mistään maasta. Ylähuoneen keskustelun aloitti Jarl Clancarty, joka oli saanut tietonsa eräältä koelentäjältä, joka oli kertonut vuonna 1954 olleensa mukana, kun presidentti Eisenhower Kaliforniassa tapasi Edwardsin lentotukikohdassa sekä ufoja että humanoideja. Hänen lisäkseen siellä oli ollut 6 muuta henkilöä, kun 5 ufoa oli laskeutunut, 2 sikarin muotoista ja 3 pyöreän muotoista ufoa, ja niistä oli tullut pitkiä humanoideja ulos, jotka olivat puhuneet englantia, muistuttaneet ihmisiä, paitsi kasvot olivat olleet hieman epämuotoisen näköiset. Nämä humanoidit olivat esittäneet Eisenhowerille, että he haluaisivat kouluttaa maan ihmisiä siihen, että he ovat läsnä, siihen, että maan ihmiset eivät ole ainoina olentoina maailmankaikkeudessa. Mutta Eisenhower oli vastannut, että hän on sitä mieltä, että se aiheuttaisi paniikin ja hysterian maapallolla, ja hän ei olisi halukas suostumaan tähän. Sen jälkeen nämä humanoidit olivat näyttäneet hänelle tekniikkaansa, olivat näyttäneet aluksiansa, ja sen jälkeen he näyttivät dematerialisaatio- ja materialisaatiokykyänsä. Eli he hävisivät näkyvistä, ja kaikki tunsivat kuitenkin heidän läsnäolonsa, mutta eivät pystyneet heitä näkemään, koska heidän värähtelynopeutensa oli noussut. Ja sen jälkeen he tulivat takaisin jälleen näkyviksi. Ja he lähtivät pois sanoen Eisenhowerille, että he tulevat tästä lähtien ottamaan yksittäisiin ihmisiin yhteyttä ja opettamaan heitä. Tämä koepilotti, joka oli läsnä, oli nyt ollut viimeinen elossa oleva näistä henkilöistä, jotka olivat tässä tapauksessa mukana, ja kaikki olivat joutuneet tietysti vannomaan, että he eivät koskaan tätä kertoisi. Mutta hän oli kuitenkin kertonut asian tälle Jarl Clancartylle, koska hän katsoi, että ihmiskunnan on syytä tietää näistä asioista, ja niinpä tämä Jarl otti asian esille
Englannin ylähuoneessa. Neuvostoliitossa kosmonautit ovat kokeneet erikoisia ilmiöitä avaruudessa, samoin kuin luonnollisesti USA:n astronautitkin. Esimerkiksi Sojuz 6 kosmonautit Kovanex ja Salint olivat matkalla 75 päivän avaruusseikkailulle, joka alkoi 12. päivä maaliskuuta 1981. Oltuaan jonkin aikaa avaruudessa he yhtäkkiä hämmästyivät ja raportoivat Baikonourin avaruusasemalle lennonjohtoon, että heidän viereensä noin 100 metrin päähän olikin tullut toinen avaruusalus. He hämmästyksekseen huomasivat, että sen ikkunoista näkyi ihmisen muotoisia olentoja, joilla oli tuuheat kulmakarvat ja iso kreikkalaistyyppinen nenä. He eivät näyttäneet reagoivan heidän läsnäoloonsa juuri mitenkään, joten venäläiset ottivat yhteyttä ja pyysivät ohjeita omalta lennonjohdoltaan. Lennonjohto vastasi kosmonauteille: pitäkää tilanne hallinnassa, pitäkää tilanne kontrollissa. Nämä eivät tienneet mitä tekisivät ja pyysivät lupaa saada lähteä pois aluksestaan, jolloin vastaukseksi tuli selvä njet, ei. Sitten he päättivät yrittää ottaa kontaktia näihin humanoideihin, varsinkin koska heidän aluksensa oli tullut jo 30 metrin päähän. Ja niinpä he yrittivät ensin venäjän kielellä tervehtiä tätä toista alusta, mutta he eivät saaneet mitään vastausta. Sen jälkeen he yrittivät tervehdystä englannin kielellä ja edelleen sama reaktio, ei vastausta. Sitten he keksivät panna omaan ikkunaansa tähtikartan, jossa siis näkyi maaplaneetan sijainti ja meidän lähiplaneettamme, ja pistivät sen ikkunaan ja hämmästyksekseen he saivat heti vastauksen. Humanoidit toisessa aluksessa panivat saman tähtikartan omaan ikkunaansa. Sen jälkeen he yrittivät kontaktia matemaattisella koodilla ja he saivat välittömästi vastauksen toisella matemaattisella koodilla tältä alukselta, jossa humanoidit olivat. Jonkin ajan kuluttua humanoidit avasivat oman aluksensa oven ja lähtivät ulos avaruuteen. Heillä ei ollut mitään näkyvää happi- tai muunlaista naamaria kasvoillaan. Heillä oli tiukat suojavuvut yllään ja he liikkuivat ilmassa aivan näiden kosmonauttien aluksen ikkunoiden lähellä, joten he hyvin pystyivät heidät filmaamaan. Ja sen jälkeen he palasivat omaan alukseensa ja lensivät pois. Kun kosmonautit sitten olivat palanneet takaisin maan päälle, Moskovan tiede- ja tutkimussuunnitteluministeriössä pidettiin kokous, jossa oli 200 tiedemiestä, kosmonautteja ja avaruustutkimuksen kanssa olevia henkilöitä läsnä, ja tämä filmi esitettiin heille. Ja kaikki totesivat, että he eivät koskaan tule unohtamaan sitä filmiä ja niitä tunnelmia, joka se aiheutti. Tämä tieto julkaistiin USAssa, kun professori Boris Katzenbogen oli muuttanut asumaan USAhan, ja hän oli henkilö, jota oli käytetty asiantuntijana tulkitsemaan näitä matemaattisia koodeja. Vastaavanlaisia tapauksia on luonnollisesti ollut useita, mutta astronautteja ja kosmonautteja yleensä sitoo vaitiolovelvollisuus. Tiedän henkilökohtaisesti erään neuvostokosmonautin sanoneen, että on niin vaikeata, kun näistä ilmiöistä, näistä olennoista ei voi puhua kenenkään kanssa. Samahan koskee nimenomaan astronautteja. Astronautit filmasivat kuuhun tullessaan siellä olevia ufoja ja siellä olevia humanoideja. Ja eräs radioamatööri, joka varmasti oli kyllä ammattilainen, oli saanut siepattua salaiselta kanavalta Houstoniin kuusta lähetetyt sanomat, jossa astronautit ilmoittivat, että heillä on täällä vierailijoita. Täällä on kraaterin reunalla liuta ufoja ja humanoideja, jotka ovat heitä tulleet tänne katsomaan. Ja luonnollisesti aivan samoin kuin neuvostolennonjohto häkeltyi ja hämmästyi, amerikkalaiset ne tekivät samoin. Näistä ilmiöistä ei ilmeisesti saisi puhua, koska nämä henkilöt, jotka yleensä näitä asioita paljastavat, ovat joutuneet kertomuksensa mukaan myös uhkailujen kohteeksi.
Viimeinen tällainen paljastus tapahtui joku aika sitten, kun eräs englantilainen poliisiupseeri kertoi UFO-konferenssissa saamastaan salaisesta eteläafrikkalaisesta asiakirjasta, joka osoitti, että 7. päivä toukokuuta 1989 Etelä-Afrikan ilmavoimat olivat onnistuneet uudella lasersäteellä ampumaan alas UFOn. Asiakirja oli täysin yksityiskohtainen. Siinä kuvailtiin UFOn rakennetta ja sitä aluetta tietysti, mihin se oli pudonnut, joka eristettiin välittömästi. Ja hämmästyttävintä oli, että tutkimusten kestäessä yhtäkkiä oli kuulunut paukahdus ja tämä UFO oli avautunut ja pienen aukon kautta 2 humanoidia oli astunut esiin. Heidät otettiin välittömästi lääketieteelliseen tutkimukseen ja toinen oli kertomansa mukaan, siis poliisiupseerin kertoman mukaan, aggressiivinen ja oli repinyt lääkäriltä kasvot verille. Joka tapauksessa tämä tutkimus osoitti, että he olivat noin metrin pituisia, isopäisiä, suurisilmäisiä, joilla silmät olivat hieman vinot, joilla oli pitkät ohuet käsivarret ja tällä rodulla oli vain 3 sormea ja sormissa pitkät kynnet ja pienet räpylät sormien välissä. Jalat olivat myös hyvin ohuet ja varpaissa ei ollut kynsiä, 3 varvasta ja edelleen räpylät välissä. Heidät eristettiin ja päätettiin pyytää kuljetusta USAhan, Ohioon, Daytoniin, Wright-Pattersonin lentotukikohtaan. Ja poliisiupseerin kertoman mukaan tämä järjestyi niin, että 2 sotilaskonetta tuli täältä USAsta hakemaan ja veivät takaisin niin sanotun salaisen lastin. Tämä asiakirja on tänä päivänä salainen asiakirja ja luonnollisesti tällaisen yleisölle paljastaminen voi olla vaarallista, kuten tämä poliisiupseeri on saanut huomata. Joka tapauksessa se osoittaa, että humanoidit ovat todellisuutta ja UFOt ovat todellisuutta meidän maaplaneetallamme. Meillähän on tuhansia ja tuhansia ihmisiä eri maissa, joilla on kokemuksia niin sanotuista lentävistä lautasista ja myös kokemuksia yhteydenotoista avaruuden muiden asukkaiden kanssa. Meistä on ollut hyvin käsittämätöntä, että muilla planeetoilla voisi olla elämää, koska me emme ole saaneet julkisuuteen näitä tietoja. Meistä on myös hyvin käsittämätöntä, että siellä voi olla erilaisia rotuja eri planeetoilla. Toiset tällainen pieni rotu, toiset 2-3, jopa 4 metriin pitkä rotu, jolla on pieni pää, toiset täysin humanoideja, eli toisin sanoen ihmistä muistuttavia tai vain jossakin määrin ihmisestä eroavia. Erään dokumentin mukaan, joka on julkaistu USAssa, humanoidien, jotka on otettu kiinni ja tutkittu esimerkiksi USAssa armeijan toimesta, älykkyysosamäärä on keskimäärin noin 200, eli he ovat superälykkäitä neroja meihin maan ihmisiin verrattuina. Heillä on myöskin erilainen anatomia, varsinkin tällä pienellä rodulla on todettu ruumiin avauksissa, että heillä ei ole suolistoa, heillä ei ole hampaita, heillä ei ole myöskään hiuksia tai karvoitusta. Ja hämmästyttävimpänä löydöksenä lienee, että heillä ei ole ulkoisia sukupuolielimiä. Herää kysymys, mitenkä he lisääntyvät. Ja tämä on alue, jota tutkitaan tällä hetkellä. Ja tämä on alue, joka erikoisesti maan ihmisissä, jotka joutuvat heidän kanssaan tekemisiin, herättää ehkä eniten vastustusta, jopa pelkoa. Tällä hetkellä on tuhansia raportteja siitä, että ihmiset eri puolilla maailmaa väittävät, että heidät on viety, niin sanotusti kidnappattu UFOon. Ja siellä heille on suoritettu lääketieteellisiä tutkimuksia, muun muassa tutkimuksia heidän lisääntymismahdollisuuksistaan, tutkimuksia heidän terveydentilastaan, verenkierrostaan, hermostostaan ynnä muusta. Ja nämä ihmiset, jotka sinne on viety, on lamautettu sillä tavalla, että he eivät pysty millään tavalla reagoimaan tai vastustamaan näitä tutkimuksia. Mutta yleensä heidät on aina palautettu täysin vahingoittumattomana takaisin. Ihmiset pelkäävät tällaisia, koska he eivät ymmärrä sitä, että näyttäisi siltä, että nämä humanoidit
yrittävät luoda uutta rotua maaplaneetalle ja ehkä omallekin planeetoilleen, rotua, joka ei olisi negatiivinen. Me maan planeetalla olevat ihmiset tapaamme omaa rotuamme vielä tänä päivänä, puhumattakaan, että me tapaamme myös eläimiä. Ja eläimet humanoidien mielestä ovat meidän pikkuveljiämme, aivan samoin kuin me humanoidien mielestä olemme heidän pikkuveljänsä. He yleensä eivät syö lihaa, he ovat vegetaristeja, tai se pieni rotu, jolla ei ole suolistoa, ilmeisesti käyttää vain nestemäisiä mehuja. He ovat siis hyvin erilaisia, ja kun ihmiset yhä enenevissä määrin joutuvat heidän kanssaan kontaktiin huolimatta hallitusten ja armeijan salailuista, jotakin olisi tehtävä. Mielestäni ihmisille pitäisi informoida edes jossakin määrin, että he tulevat rauhanomaisissa tarkoituksessa. Ja mistä me tämän tiedämme? Muun muassa espanjalaisten pilottien lausunnoista. Koska Espanjassa ollaan oltu hyvin avoimia, niin myöskin lentäjät ovat saaneet kertoa jopa televisiossa kohtaamistaan ufoista. Ja kerrankin eräs Valenssian lähellä lentänyt pilotti kertoi, että hän oli kohdannut ufon ja pyytänyt valomerkeillänsä ja radiolla merkkiä ufosta. Tuletteko te rauhallisissa, rauhanomaisissa merkeissä, jos niin näyttäkää valomerkeillä. Ja heti ufo oli alkanut näyttää runsaasti valomerkkejä. Lentäjien suhtautuminen ufoilmiöihin eri maissa vaihtelee luonnollisesti riippuen niistä määräyksistä, jotka heillä ovat voimassa. Esimerkiksi USAssa jo 50-luvulla erikoisesti sotilaslentäjiä kiellettiin $10,000 sakon uhalla puhumasta kohtaamistaan ufoista tai kertomasta niistä yleensä julkisuudessa. Eikä vain sakko riittänyt, vaan myöskin työpaikan menetys oli uhkana. Pari vuotta myöhemmin tämä kielto ulottui myös kokonaan lentävään kaupalliseen henkilökuntaan. En myöskään ole Suomessa koskaan kuullut lentäjien julkisuudessa kertovan asioista. Tulee mieleen joskus Kuusamon ufojutun yhteydessä, että eräskin väitti kyseessä olleen tiskiveden. Kuitenkin ihmiset, jotka kokevat henkilökohtaisesti ufo-ilmiöitä, humanoideja, tai jos heidät on todellakin viety joko niin sanotusti ruumiista poistuneena tai unessa tai tosiaan fyysisesti ufoon, he eivät enää usko ilmiöön, he tietävät, että se on todellisuutta. Henkilökohtaiset kokemukset ovat joskus niin voimakkaita ja niin vakuuttavia, että ihminen ikään kuin eristää itsensä toisista ihmisistä, koska kanssaihmiset eivät pysty ymmärtämään eivätkä pysty uskomaan tällaisia kokemuksia. Henkilökohtaisesti sanoisin jokaiselle, olkaa rohkeita, älkää välittäkö ihmisten naurusta ja pilkasta, koska näiden dimensioiden avautuminen, näiden ulottuvuuksien avautuminen avaa täydellisesti aivan uuden näkökulman ihmisenä olemiseen ja koko maailmankaikkeuteen. Se kannattaa.